No niin, joo. Joo, mä olen ohjaaja ja mä ohjaan tämmösiä sähköautotrolleja. Mä olen trollitehtaan ohjaaja. Meidän tehtävä on ärsyttää niin tämmöstä erästä polttomoottoriautoilijaa. Tai ei se autoilija ole, sillä ei ole autoa, mutta se olisi polttomoottoriautoilija, jos sillä olisi auto. Hän ainakin näin kaikille kertoo ja ilmoittaa. Hänen nimensä on Urpo. Urpo on tämmönen, mitä se nyt sanoisi, henkisesti keski-ikäisempi kuin mitä ehkä päälle päin näyttää. Urpo on sitä mieltä, että dieselillä pääsee vaikka maailman tappiin ja tarvittaessa takaisinkin kahdesti lataamatta ja semmoisella 3,5 litran keskikulutuksella, kun tarkkaa ajaa. Meillä on semmoinen ryhmä, joka kirjoittaa Urpolle syötteitä. Me annetaan sille vähän niin kuin, voisi sanoa, virikkeitä. Jengi, nyt ollaan täällä koolla. Ei muuta kuin Urpolle syötteitä. Nyt! Parhaimmat ideat, mistä kannattaa sähköautoa. Go! Mitä olisi, että sähköautolla on halvempaa kuin polttomoottoriautolla? Vai sähköautoilu olisi vielä halvempaa kuin polttomoottoriautoilu? Kuulkaas, diiseli maksaa euro 20 litra, kunhan oikea hallitus saapuu töihin. Nyt minä kerron teille totuuden. No niin, sehän meni hyvin. Ja sitten seuraava. Sieltä niin. Anna palaa. Mitä sulla oli mielessä? Sähköautoilu on kätevämpää, kun ei tarvitse käydä tankkaamassa. Mitä tankkaa? Vai vielä kätevämpää? Minä kyllä kerron totuuden. Sähköautoilu ei todellakaan ole kätevämpää, kun ei tarvitse tankata. Mittäin sähköautoilija istuu latauspistooli kourassaan tuntikausia, erityisesti talvella, jolloin myös akku loppuu kesken ja koko perhe jäätyy lumihankeen. Siitä saitte! Yleensä Urpo vähän kiinnostaa. Terveillä. Joo, Anto. Sähköauto on mukavampaa, kun auto ei tärise tai ääntele. Vai ei tärise tai ääntele? Nyt minä kerron totuuden. Kyllä autossa pitää ääntä olla. Se on myös turvallisuuskysymys, että osaavat kummelit ja muut tuosta alta pois, kun meikä poika tulee! Sanoma on väkevä ja julistan sitä! Minä kyllä kerron teille sähköautoilijoille, pirulaisille, näytän teille, kerron teille mikä on totuus ja minun totuus ja kohta sinunkin totuus. Kyllä näin on, te uskotte minua. Miksi me tehdään tätä? Niin, en mä tiedä. Kai se on vaan meidän mielestä hauskaa. Teki tää vähän Urpoa. Se reagoi kivasti. Sähköautoilu auttaa vähentämään fossiilipäästöjä ja öljyriippuvuutta. Joo, se oli hyvä. Joo. Mitä? Sähköautoilu auttaa vähentämään fossiilipäästöjä ja öljyriippuvuutta? Öljyriippuvuutta! Vai vielä öljyriippuvuutta? Ei mitään riippuvuutta ole, kun sitä tulee tankille. Olet siellä ihan 5 minuutissa, se on helppo homma. Erittäin kätevä. Mutta! Entäs nämä Kongon ja Kiinan harvinaiset maametallit? Ja sit lapsityövoimaa! Ootteko miettineet lapsityövoimaa? Ette oo miettineet sitä lapsityövoimaa? Minä kyllä teille kerron. Nimittäin akkuihin kuluu bensaa aivan liikaa, kun ne tehdään, ja dieseliäkin menee, koska ne on isoja maansiirtokoneita, mitkä niitä voimia kuule vie. Se ei tule tyhjästä se akku, se ei tule missään nimessä niin kuin ilmaiseksi, noisin kuin sähköautoille aina luulevat. Ja se on lapsien esille kaivamaa, eikö mikään ole enää pyhää. Ja CO2-päästötkin ovat ihan ihmisen keksintönä, ne on lukuja vaan. Minä kerron teille kyllä kuinka näin on ja... Voi vielä hiilidioksidi. Urpo Moisander, mitta alkaa tulla täyteen.
Musta tuntuu, että Urpo lähtee nyt kyllä vähän relaamaan tuonne ulos. En ole tuommoisella enää ainutkaan. Onpas tämä hiljainen. Onpa se oikeasti päälle? Onpa tämä hiljainen. Oho. Ei kuulu mitään. Ei nää sähköautothan on yllättävän kiinni.